Jaha, se olisi jo kesä tullut. Ulkona on ihan kaunis silma. Hitto kun vois mennä kyllä vähän paukuttelemaan P1, mutta hitsi kun täällä Helsingissä ei oikein voi. Paitsi että pitäisikö lähteä jonnekin metsään. Siinä voisi olla ideaa kyllä. Ihmeiden aika ei ole ohi. Kyllä, ajattelin, että lähdettäisiin nyt vähän ennen venetsialaisia fiilistelen näiden P1 parissa tonne Itä-Helsingin metsiin. Tonne Mustavuoren taakse sinne jonnekin. Katoin Mapsista, siellä on hyvät pellot. Se on taajaman ulkopuolellakin, niin siellä voi näitä sitten ampua ihan laillisesti ketään häiritsemättä. Mut joo, tämmönen pikku video tähän ennen venetsialaisia ja lähdetään tästä sitten käymään siellä. No niin, löytyyhän täältä paikka. Hyvä paikka, missä voi ampua taajaman ulkopuolella. Niin aloitetaan tästä nyt vaikka meteoriitia sitten. Sitten lähtee Piccolo Corsair. Mennään tänään pienimmästä isoimpaa. Ja John Jara. Hieno rengas. Piccolo Piratta. Ja Special Pirat. Sitten lähtee Funken China Builder B. Sitten verrataan nyt mulla ekaa kertaa testissä nää China Builder C. Sitten vähän pienempää Red Corsairia, että saadaan näitäkin vähän kulutettua. Sitten Classicin Double Piraatti. Ja sitten lähtee Tropicin Barbarossa testiin. Täysin sama kuin toi äskeinen, mutta räjähti kerran vielä enemmän. Sitten lähtee vähän isompi tössäys. Trueno Detonante 2. Ja sitten lähtee PS2. Siinä oli jo vähän voimaa siinä. Sitten lähtee Genan Vespa. Jumalauta, sekin on aika kova. Ja sitten lähtee Genan Pirotta. Viimeisiä aletaan viemään. El Titanio 2. Kenestä oli? Arpi. Joku sellainen muistaakseni.
Ja sit lähtis vielä illan vikapommi Tropicilta FP1. Tonne mä sen laitoin. Kiitos. Venetsialaisten aikoina sitten nähdään seuraavan kerran näiden paukkujen merkeissä. Siihen asti hyvää kesäjatkoa ja nähdään sit silloin. Se on moi.